mikä löytö. 3 hedettä ja 7 emiä. Tämä pursuaa harvinaisuuksia. Eihän tämä edes toimikaan. Kirjeen. Tahdon kirjeeni. Nyt on upea ilma. Enpä ole ennen ajanutkaan kaupungilla 120. Ja tuon täytyy olla. Jännittävä löytö. Kirjeitä on hauska saada. Hetkinen. No mitäs te tahdotte? Kirjeen. Tahdon kirjeeni. Ei ollut. Niin, mutta kun eilen ei ollut, eikä toissapäivänäkään. Ahaa! Oletteko aivan varma, ettei jossakin laukunsopukossa sittenkin olisi minulle kirjettä? Olkaa hyvä ja katsokaa. Olet oikea kiusan kappale. En. No, penkokaa vain. En usko, että sieluparkanne saa muuten rauhaa. Kopeloikaa kaikki mokomin. Ai niin! Eikä kukaan vastusta. Minuun voit luottaa. Tätä en ole ennen tavannut. Olen kuitti. Voi hemuli parkaa. Janko Betonikalervenkko. Minua nolottaa tunnustaa, mutta en pysty jännitykseltäni nukkumaan. Minä odotan vastausta kasvitieteellisestä seurasta. Joo. Juu, vastaustapa hyvinkin. Vastauksen olisi pitänyt saapua aikoja sitten. Missä ihmeessä se oikein viipyy? Asia kunnossa. Asia kunnossa. Muumilaakson poliisi. Nyt minä ymmärrän. Vastausta ei tule sen takia, että minä en olekaan löytänyt uutta lajia. Joku on jo löytänyt sen. Hemuli, voisitko kuvailla? Kyllä, juu, niin on, juu, ehdottomasti. Juu, niin on, kun asia on niin, että... pyörä kirje. Kun sitä kopauttaa, kuuluu... Aivan. Kuuluu... Onko jokin erikoistuntomerkki? Vai vielä erikoistuntomerkki? Olen kuitti. Voi, tämä tuli kovin yllättäen. Poliisimestari, se ei ole mikä tahansa kirje, vaan kerrassaan erityinen ja ainut kirjeeni. Sinä olet Muumilaakson poliisi, ja sinun työtäsi on jäljittää kirjeeni. Surullista. Vai niin? Kirjeen. Tahdon kirjeeni. Poliisimestari! Niin poliisi alkoi tutkia uusinta juttua. Täällä on poliisi. Tule rauhallisesti ulos, muuten minä tulen hakemaan. Noita!
Kopeloi! En. Mutta jos sinä et kopeloi, minä loihdin sinut. Noitaa ei nöyryytetä ilman seuraamuksia. Oi, nyt minun täytyy kiirehtiä. Pää tuntuu raskaalta. Mitä teit kypärälleni noidan ryökäle? Jos kypärä on liian raska, kopeloiksi hiiteen. Kuka kunnioittaa minua kypärättä? Voi hyvä tavaton. Voi hyvänen aika, voi hyvänen aika. Ei järkeä. Oi, oi. Tahdon kirjeeni. Kirjeeni. Ei tule. Olet oikea kiusan kappale. Hyvää jatkoa. Hetkinen. No mitäs te tahdotte? Kirje. Tahdon kirjeeni. Ei ollut. Niin, mutta kun eilen ei ollut, eikä toissapäivänäkään. Mutta minun olisi pitänyt saada kirje. Hei Hemuli. Tässä on kirje. Voi, miksi ette heti sanonut? Oi. Oi. Miten se on mahdollista? Oi. Taivaan tähden, minä olin oikeassa. Voi pojat. Ei tule. Olet oikea kiusan kappale. Älä roikale. Kirjeitä on hauska saada. Ainakin silloin tällöin. Minun olisi tosiaan syytä saada parempaa palkkaa. Janko Betonikallerivankka. Päivää. Muumilaakson poliisi. Ja. Tämä tuli kovin yllättäen. Noita. Tuntuu raskaalta. Joo. Niin on. Olen epätoivoinen. Joo. Eivät hoppuilla. No mitä nyt vielä? Noita. Kölkötin, pillerin, pöllerin. Asia kunnossa. Asia kunnossa.